Hello! Kaikki, jotka on aina sillä, what's that video suomeksi? Niin, this is your lucky day. Tänään tehdään video suomeksi. For anyone here who doesn't speak Finnish, disclaimer, this whole video is going to be in Finnish. But you can press the subtitles on, I got you. Mä oon odottanut tätä päivää niin pitkään. Tänään mä vietän aikaa yksin. Mun elämä on ollut jotenkin tosi hektistä viime aikoina. Ja mä oon nähnyt tosi paljon ihmisiä, which don't get me wrong. Mä rakastan nähdä ihmisiä, mä rakastan olla ihmisten kanssa. Mä oon tosi sosiaalinen ihminen. Mut välillä mekin tarvitaan pientä taukoa. Joten mä oon varannut koko päivän itselleni. Mä meen semmoselle pikku roadtripille. Me ajetaan noin tunti pois Turusta. Ja mennään vähän uimaan. Ja mä oon niin innoissani. Sitä paitsi täällä on hyvä sää. Siis oikein koko viime viikko oli ihan sikakylmä. Mä olin silleen, kesä ei enää tuu apua, mitä mä teen. Mut onneksi tänään, kun mä heräsin, aurinko paisto. Sitä ei nyt näy tosta. Mulla on toppia, mulla on shortsit jalassa. Täydellistä. By the way, tää video on tehty yhteistyössä Lumenen kanssa. Love Lumene. Käyttänyt Lumenen tuotteita forever. Musta on aina kiva päästä tehdä kontenttia Lumenen kanssa, koska mä rakastan Lumenea monesta eri syystä. Ja itse asiassa ennen kuin mä tein yhteistyötä Lumenen kanssa, niin mä kirjoitin mun semmoseen toivellistaan, kenen kanssa mä haluaisin tehdä yhteistyötä, ja Lumene oli number one. Joten tää on aika siistii. Mä menen nyt kaupan kautta, ostan vähän snackseja, ja sitten meillä on tunnin ajomatka, ja sitten me ollaankin jo perillä, ja voidaan sitten jutella siellä vähän lisää. Joo. Tosi hyvä, tosi jees. Joo, selvä. Lähdetään. Mä sammutin just auton. Se oli jo käynnissä. Mitä? Sori. Mua vaan jännittää, kun te ootte siinä. Lähdetään. Okei, mä tulin just kaupasta. Nyt mä teen teille ostosten esittelyn, mitä snackseja mä ostin. First we have klintsisipsit. Sitten mä ostin tosta ulkoa Voi ei, ne on levinnyt tänne pussiin, mut mä ostin vadelmia ja mansikoita. Yeah. Mansikat on niin hyviä tällä hetkellä. Ja sit mä ostin vielä tämmösen salaatin Turun K-City Marketista kupittajalta. Saa valita silleen semmosia, no varmaan... Miks mä selitän näin paljon? Mä ostin salaatin. Ja sit mulla on itselläni vettä. Nyt lähdetään ajaa. Mulla on tunnin ajomatka edessä. Mä oon silleen keskellä metsää. Mä toivon, että täällä ei oo ketään muuta. Ainakaan ei oo mitään muita autoja. Täällä käy silleen jengi sukeltaa välillä. Ne voi olla, että täällä on jotain sukeltajia. Mut muuten niin en usko, että täällä on ihmisiä. Ja kattokaa, kuinka täydellinen kesäpäivä. Aurinko paistaa! Mulla on nyt kaikki aseteltu ja mulla on aikamoinen nälkä. Niin mä oon eka silleen syödä mun salaatin ja mun snacksit. Mä esittelen teille mun ruoan. Odottakaa. Tässä on mun salaatti. Sitten mun mansikat. Mä oon syönyt näitä vähän tuossa matkan varrella. Nää on niin hyviä. Sitten mulla on vadelmia ja sipsit. Mua vähän jännittää uiminen. Täällä paistaa aurinko ja on lämmin, mutta
Tää vesi on varmaan tosi kylmää. Tää on jotenkin niin ihanaa olla täällä yksin. Täällä on niin hiljasta ja rauhallista. Ja musta on jotenkin muutenkin aina tuntunut siltä, että jos mä oon veden ääressä, mä pystyn jotenkin ajattelemaan paljon selkeämmin. Mä en tiedä, mistä se johtuu. Vesi on vaan mulle semmonen niinku tosi rauhoittava. Ja en mä tiedä, se on vaan semmonen asia, mikä saa mut olemaan täysin yksin omien ajatusten kanssa. Silleen hyvällä tavalla. Musta tuntuu, että välillä kun me mennään nukkuu yöllä, niin silloin alkaa just tulee paljon tosi ei niin kivoja ajatuksia päähän ja asiat alkaa ahdistaa ja sit me ei saada unta. Jos teillä on silleen asioita, jotka painaa mieltä, te haluaisitte ajatella niitä, mutta se ajatus siitä, että sä oot yksin niitten kanssa, niin ahdistaa, niin kokeile mennä istuun johonkin veden ääneen. Ehkä se auttaa sua kanssa. Se on ainakin auttanut mua tosi paljon. Yksin oleminen on mulle, se on aina ollut mulle tosi semmonen. Tai mä oon tosi niinku ristiriitainen siitä, että tykkääks mä siitä vai en. Mä rakastan olla yksin. Mä välillä tuntuu siltä, että kukaan ei oikein ymmärrä, niin sit on kiva olla yksin, kun itse ymmärtää kuitenkin itteensä. Tai no ehkä ei kuitenkaan. Tuntuu, että välillä mä en kyllä ymmärrä niinku itteenikään, mut kyllä te ymmärrätte. Välillä on tosi kiva olla yksin. Täällä on niin kirkasta, että mä en saisi silmiä auki. Musta tuntuu, että nyt olisi hyvä hetki, että mä menen uimaan. Joo. Nyt mä teen sen. Mä menen nyt uimaan. Mä otan teidät mukaan. Toi vesi on ihan liian kylmää. En tiedä, haluuks mä edes hyppää tonne. Kyllä mä haluun. Mä en halua lähteä tähän tien, että mä en tehnyt sitä. Mun on pakko. Mun on pakko. Mä vaan hyppään. Mä hyppään tästä. Niin sit se ei oo niin paha. Mä tein sen. Mulla on ihan liian kylmä hyvin. Tää oli niin kylmää, mut tää on niin ihanaa kääriytyy lämpimään pyyhkeeseen ton jälkeen. Nyt kun mä kävin uimassa. Mä en tiedä mikä toi oli, mut nyt kun mä kävin uimassa, niin mä haluun kosteuttaa mun ihon, koska varsinkin mun iho silleen, mun kasvot kuivuu tosi nopeasti. Ja mulla tulee välillä jopa semmonen olo, että mä tunnen kun ne silleen niinku kiristyy, kun ne kuivuu. Please, joku kertokaa mulle kommenteissa, että mä en oo ainoa, jolle käy näin. Nyt mä näytän teille mun Lumene-tuotteet, mitä mulla on mukana. Ja nää on siis kaikki Lumenen lähde tuotesarjasta, collectionista. Eli nämä kaikki tuotteet, mitä mulla on mukana, on Lumenen lähdetuotesarjasta. Ja nämä on siis ollut jo olemassa, mutta näitä on nyt parannettu. Näistä on tehty paljon kosteuttavimpia ja vastuullisimpia. Esimerkiksi näihin pikkurasvapurkkeihin on kehitetty semmoset niinku täyttöpurkit. Ja sun ei tarvi ostaa enää tätä uutta pakettia, vaan sä voit ostaa semmosen pienen täyttöpaketin, joka on tehty täysin kierrätettävästä PP-muovista. Ja niihin on käytetty 72% vähemmän materiaalia kuin näihin normipurkkeihin. Ja ne on jotenkin muutenkin niin söpöi. Mulla on tässä siis tää Moisture Balm. Sitten mulla on Water Gel. Tän koostumus on niin siisti, mun pitää näyttää teille. Tää on tämmöstä niinku geeliä. Apua. Mä oon oikeesti 5-vuotias lapsi. Tää oli tosi tyhmästi tehty. Yksi tuote kuitenkin on uusi. Mä oon tästä niin innoissani. Mä kerron kohta miksi. Mä en varmaan pääse käyttää tätä täällä. Mutta tää on siis Lumenen lähdesarjan uusi tuote, eli Oat Milk Oil Cleanser, kauramaito, öljy, puhdistus. Mä vaan jotenkin kiinnostuin, kun tässä lukee Oat Milk, mä juon joka aamu kahvin kanssa kauramaitoa, niin en mä tiedä, se oli musta söpöä, että tääkin on kauramaitotuote. Ja mulla on tosi kuiva iho, ja mä oon huomannut, että mulle toimii parhaiten niin kuin öljypohjaiset puhdistusaineet. Niin tää on ihan tehty mulle. Nyt on aika kosteuttaa mun naama ja mä aloitan tällä tehokosteuttavalla seerumilla. Ja mä laitan tätä pari tippaa naamaan. Yksi tosi tärkeä juttu, mitä mä oon oppinut siitä, kun sä laitat seerumia tai mitä vaan tuotetta, missä on tämmönen applier. Mä en nyt ihan tiedä mikä tän nimi on. Mut anyway, jos sä laitat jotain tuotetta naamaan, missä on tämmönen applier, älä laita sitä kiinni sun ihoon, älä kosketa sun ihoa sillä, koska sit siihen jää kaiken maailman bakteereita. Ja kun sä laitat sen joka päivä sun ihoon, niin se ei tee niin hyvää.
Mulla on ollut jotenkin tosi kuiva iho tänään, silleen kuivempi kuin yleensä. Mä en tiedä, onko se siksi aurinko paistaa vihdoin uudestaan. Niin mä laitan nyt tätä Intense Hydration Moisturizer. Tää on ihan super ihanan tuntusta iholla. Tää on tosi tämmöstä niinku täyttä. Toivottavasti joku ymmärtää, mitä mä haen tolla. Okei, tässä oli mun after swim kosteutusrutiini tältä päivältä. Jos sä kiinnostuit, niin mun tuolla infoboxissa tekstissä, mikä nyt onkaan video alla, scrollaat vähän alas, niin sieltä löytyy linkki, mistä sä voit saada nää helposti. Mä odotan niin innolla, että mä pääsen illalla testaa tätä. Mä en vitti pestä naamaa täällä, kun mä en tiedä sit haluuks mä niinku huuhdella sitä tuolla. Onks se silleen ok? Enkä mä tiedä, onks toi mitään maailman puhtainta vettä. Mä näytän Justin Bieberiltä. Oikeesti mun iho tuntuu niin ihanalta. Mulla on jotenkin niin semmonen raikas olo. Tää teki tosi hyvää. Tää teki oikeesti niin hyvää. Jos sulla on ahdistavaa ja tuntuu, että on liikaa ihmisiä kaikkialla ja ajatukset ei oikein pysy kasassa, niin jos pystyt, ota yksi vapaa päivä itselle silleen keskellä viikkoa. Älä mene, okei, perjantaila on tai sunnuntai, nekin on kivoja. Mutta jos pystyt, niin ota silleen keskellä viikkoa. Silloin kun kaikki muut on töissä ja mene johonkin, missä ei ole ketään. Mene uimaan vielä, kun kerkee. Mä oon ihan reborn. Musta tuntuu, että mä oon ihan eri ihminen kuin aamulla. Mä olin aamulla vähän ärsyyntynyt tänään. Mä nyt hetken vielä hengailen täällä ja otan aurinkoa. Mä tiedän, että mä en oikein uinut paljon. Mä hyppäsin veteen kerran ja olin siellä noin 2 minuuttia. En varmaan edes sitä. Oli kyllä 10/10 matka. Ennen kuin mä lähden, niin kiitos paljon, kun tulit munkaan. Kiitti, että katsoit tämän videon. Käykää tsekkaa Lumenen uudet tuotteet, link down below. Ja jos sä et ole vielä tilannut kanavaa, niin muista käydä tilaa. Joo. Mwah! Love you guys! Moikka! Mä melkein äsken unohdin mun kameran tuohon. Okei. Moikka!